Näin. Eli ihan täältä Kanta-Hämeen näkökulmasta, kun lähdetään katsomaan tätä OT-asiaa, niin maakunnallisen taustan avaamiseksi ihan kerron, että meillä LAPE-hankkeessa ei ole ollut tämä oikeastaan erityisen ja vaativan tason palvelujen kokonaisuus kehittämisessä mukana koko alueeltaan. Ihan vain pieneltä osin lasten ja nuorisopsykiatrian konsultaatiomallin kehittämisestä. Mutta kuitenkin siitä huolimatta me ollaan yritetty pysyä kärryillä ja mukana ja osallistua tähän toimintaan ja kehittämiseen sillä resursseilla, mitä meillä on ollut. Mutta kuten sitten mennään tuohon toiseen palleroon, että missään tässä maassa sote-maku-valmisteluissa ei oikeastaan ole määritelty palvelujärjestelmän kokonaisuuksia ja linjauksia, että mihin tämä OT siellä maakunnassa sitten loppujen lopuksi istuu. No, meillä täällä Kanta-Hämeessä tai tuolla Kanta-Hämeessä on rakenteilla uusi kantasairaala ja myös sitten ollaan mukana tässä 8 tähden sairaalan rakenteen valmistelussa. Ja tämä vaatii yllättävän paljon sitten resursseja, joka sitten vie myös sitten aikaa tehdä tämmöistä sote-rakenteita ja kokonaisuuksien linjauksia. No, sitten meillä on tehty maakunnallisia perhepalveluille uudelleenjärjestelyjä ja ne jatkuu vielä. Ja sitten me ollaan luotu se meidän oma OT, maakunnallinen pieni alatyöryhmä, mutta me ollaan kokoonnuttu vasta 2 kertaa. Että hyvin alussa ollaan menossa. Mutta hyvässä vauhdissa. No, otsikko oli asiakkuuspolkuja. Niin tämmöiseen meillä löytyy, tai näihin meillä löytyy sitten jo jonkunlaisia rakenteita ja tämmöisiä sovittuja käytänteitä, miten mennään sieltä perustasolta erityistasolle ja sitten mahdollisesti jatkossa OT-tasolle. Pääsääntöisesti nämä on terveydenhuollon huoltoon liittyviä. Onhan siellä tämä vankeusrangaistuksen tuomitut alaikäiset, mutta nämä on hyvin pieniä määriä meiltä. Ihan puhutaan yksittäisistä henkilöistä per vuosi ja ei välttämättä edes joka vuosi yhtään. Mutta sitten katsotaan toi seuraava, että meillä ollaan sitten tehty myös suunnitelmaa. Meidän lasten neurologi Tuomo Balk, tai se on Hämeenlinnan lasten neurologi, on vetänyt tämmöistä maakunnallista lasten ja nuorten kehityksellisten palveluiden yksikköä, johon sitten tulee kehitysvamma, neuropsykiatrinen ja lääkinnällisen kuntoutuksen ohjaus. Ja me on ajateltu, että tämä tulee olemaan sitten vastinpari sille OT:lle. Ja se olisi niin kuin semmoinen, ei sanota lähetysautomaatti, mutta jos sieltä tarvitaan siirtää asiakas eteenpäin, niin se menisi sitten tuosta ryhmästä tai tuosta yksiköstä. Mutta nämä maakunnallinen kehitysvammapalvelujen kokonaisuus ja vammaispalveluiden yhteistyöalueen erityisen vaativat palvelut, niin ne on meillä ihan pohtimatta. Ne on ihan auki. Ja ne sitten ajatellaan seuraavia, mitä meidän pitäisi niin kuin vielä miettiä. Tämä eropalveluiden OT. Meillä on perheoikeudellinen yksikkö käynnistymässä tässä vuodenvaihteessa. Ja sekin olisi vielä maakunnallinen vastinpari. Sitten maakunnallinen perheneuvola. Se on siellä kysymysmerkillä. Se meillä aina nousee aika ajoin esiin. Me ollaan pieni maakunta, 11 kuntaa. Ja tiedetään, että lasten psykiatreja ei oikeastaan tässä maassa ole tarpeeksi, ei kasva kuin sieniä sateella. Joten meidän täytyisi jollain lailla yhdistää voimamme. Tästä on ollut meillä monessa ohjausryhmässä ja vapaamuotoisissa kahvipöytäkeskusteluissa keskustelu, että miten olisi, kun kunnat ostaa perheneuvolan psykiatripalveluita konsultoimaan tai ylipäätään sinne perheneuvolan. Että jos yhdistäisikin rahat, saataisiin koko päiväinen lastenpsykiatri. Mutta nämä on tämmöisiä, että meidän täytyy näitä miettiä. Nämä on hyvin auki. No, sitten mennään tähän Nanan esitykseen. Ja
Nanahan oikeastaan kertokin tämän kaiken. Ja meillä on tulossa uusi vankila. Tämä vanhempi vankilan portilahanke, se jatkuu vielä, kuten Nana kertoi. Ja tämä on se meidän erikoisosaamista tai erityisosaamista, ihan jos ajatellaan koko Suomea. Mutta sitten, me tarvitaan lisäkeskustelua ja suunnittelua. Me kuultiin tänään tästä päiväperhosta, ollaan puhuttu siitä. Mutta mitä se tarkoittaa suhteessa Kanta-Hämeen? Meillä vierotetaan esimerkiksi vauvoja lasten tuolla pediatriaosastolla. Mutta että mitä se tarkoittaa sulla raskaana olevalle äidille? Missä kohti tämä tapahtuu tämmöinen sitten mahdollinen päiväperhoon hakeutuminen tai lähettäminen? Se on ihan keskustelematta. Vai onko se päiväperho vai onko se sitten joku muu? Ylimaakunnalliset kehitysvammapalvelut ja vammaispalveluiden kokonaisuus, siinä jo edellisellä dialla viittasinkin siihen, se on puhumatta, keskustelematta. Ja sitten nämä lastensuojelun erityisyksiköt ja erityisosaamisen tarve. Kuten me ollaan monesti näissä OT-keskuksen kokouksissa puhuttu, niin näitähän syntyy kuin sieniä sateella ja sillä tavalla, että ne vaan tupsahtaa sinne kuntaan, siitä ei ole kauheasti tiedetä, ja että tämmöisiä lastensuojeluyksiköitä, jotka itse asiassa hoitaa erityistasoisiakin lapsia ja nuoria. Mutta tämmöistäkin keskustelut, miten tämä tehtäisiin silleen koordinoidusti, jäsennellysti ja niin, että se on sitten jatkossa OT:n kanssa linjassa. Perhesurmien ehkäisy, sehän nousee tuolta ihan valtakunnan tasolta, tämmöinen toive, että siihen täytyy jollain lailla pysähtyä. Maahanmuuttajien erityistarpeet. Kanta-Häme on tuolla Kanta-Hämeessä. Sinne ei ajauduta 1-2 yllättäen. Se ei ole rajan lähellä. Sinne ei tulla laivalla, ei kävellä rajan yli. Mutta meille on silti tullut maahanmuuttajia. Mutta meillä ei ole erityisosaamista. Ja onko tarpeellistakaan, että meillä Kanta-Hämeessä on semmoista superosaamista? Ja onko tarpeellista, mä nyt vähän kritisoin tätä, että ajatellaan, että kaikissa OT-keskuksissa saattaisi olla samanlaista toimintaa. Tarpeellista, että meillä täällä Pirkanmaallakin olisi semmoista maahanmuuttajaosaamista. Voisiko sen keskittää vaikka Uudellemaalle? Ja ylipäätään niin pohtia tämmöistä OT-keskusten erikoistumista, koska ei ole olemassa näitä erityisosaajia niin paljon, että me saadaan 5 OT-alueelle niitä oikein erityisiä osaajia. Vähän tälleen provosoin. Mutta tämä oikeastaan tässä lyhyesti. Terveisiä Kanta-Hämeestä. Ja voidaan keskustella vaikka kahvitauolla sitten lisää. Kiitos.